Viime vuonna Yleisradio lähetti Sonja Lummen Göteborgiin, ja siellä Sonja oli oikein iskussaan. Eläköön elämälaululle veikkailivat jonkinmoista menestystä muutkin kuin suomalaiset lehtimiehet. Äänestyksen alkuvaiheessa näytti vielä hyvältä, mutta pieni kangistuminen ennen loppusuoraa pudotti Sonjan 9. sijalle. Jotkut asiantuntijat sanoivat, että näin hyvä kappale olisi pärjännyt paremmin, jos se olisi laulettu ruotsiksi. Nämä tytöt lauloivat skandinaavisella kielellä, nimittäin norjaksi, ja lopputulos vei syystä suun messingille. Babisoks antoi svengata ja rokata, ja aikaisemmin järjestään viimeisistä sijoista kilpailut Norja olikin viimevuotinen voittaja. Siksi Eurovision laulukilpailu vuonna 1986 pidetään tässä vuoristaan, vuonoistaan, putouksistaan ja leppoisista asukkaistaan tunnetussa naapurissa, jonne suomalaisetkin pääsevät ilman passia. Kilpailupaikaksi ei kuitenkaan ole valittu Osloa, vaan maan kakkoskaupunki Bergen, joka sijaitsee rannikolla pääkaupungista länteen. Bergen on ollut jo vuosisatoja merenkulun ja kansainvälisen kaupan keskus, ja se tunnetaan myös norjalaisten Sibeliukseksi mainitun Edvard Griegin kotikaupunkina. Ja tässä kuvaa Grieg-hallista, jossa loppukilpailu käydään. Siellä kansainvälisen kilpailun juontaja on Åse Kleveland. Terveisiä Bergeniin täältä tullaan. Ja kuka tulee, se selviää tämän illan aikana. Seuraatte Eurovision laulukilpailujen suoraa lähetystä Pasilan kakkostudiolta. Tämän illan aikana selviää, kuka lähtee edustamaan Suomea Bergeniin. Illan kapellimestari on jo 19 kerran peräkkäin näissä yhteyksissä Ossi Runne. Euroviisu-orkesterin muodostaa maamme eturivin studiomuusikoista koottu komppiryhmä. Sitä vahvistavat Umon puhaltimet ja radion sinfoniaorkesterin jouset. Euroviisu-kuoro on tässä.
Marjo-Riitta Kervinen, Irma Tapio, Martti Metsäketo ja Pepe Wilberg. Ja tässä samassa studiossa on myöskin meidän tämänkertainen kilpailuraatimme, mutta sen työtehtäviin ja koostumukseen puutumme vasta lähetyksen toisessa osassa uutisten jälkeen. Ja sitten tässä on myöskin jonkin verran studioyleisöä. Pääasiassa he ovat säveltäjiä, sanoittajia ja sovittajia, jotka ovat osallistuneet näiden tämänkertaisten laulujen tekoon. Tällä kertaa kysymys on siitä, että Yleisradio on ottanut yhteyttä yhteensä 9 säveltäjään ja pyytänyt heiltä kilpailukappaletta tähän kilpailuun. Säveltäjät puolestaan ovat sitten olleet yhteydessä sanoittajiin, sovittajiin ja myöskin laulujen tekijöihin, siis laulajiin. Ja näin on yhteistyössä Yleisradion kanssa sitten hiottu nämä laulut, jotka täällä tänä iltana esitetään. Tässä ovat suunnilleen puitteet. Tulivatko ne mainituksi, Kassu Halonen? I guess so. Siinä kaikki. Nyt oli puhetta siitä, että säveltäjiä olisi 9, mutta tässä pöydän ääressä istuu myöskin Kisu Jäänström. Miksi näin? No kun on kutsukilpailu, niin mä kutsun Kisun messiin. Oletteko te tällainen suomalaisen viihde- tai iskelmämusiikin Mortti ja Vertti, Tiku ja Taku? Niin, ei sitä koskaan tiedä, vaikka olisikin. Tämä perustuu oikeastaan siihen, että me ollaan tehty monena vuotena kappaleita yhdessä Euroviisuihin ja koko juttu on oikeastaan ihan siinä. Ja sitten te puolestaan soititte tuonne Ruotsin puolelle ja kutsuitte mukaan Rutger Gunnarssonin. Niin, se oli semmoista, että me tuumattiin, että mitä me oikein tehtäisiin ja me haluttiin vähän semmoista ulkopuolista tai toisenlaista näkemystä tähän ajatukseen, tähän sovitukseen ja kaikkea tämmöistä, niin tuntui hyvältä kutsua hänet mukaan ja hän otti sen ilomielin vastaan. Rutger on kuka? Mikä mies? Rutger on Ruotsin suosituin basson soittaja, joka on pyörinyt, soittanut Abban kanssa ja monissa hienoissa jutuissa ollut mukana. Ja sitten te kutsuitte Edu Kettusen sanoittamaan. Kutsu kilpailu. No onko oikein arvattu, että te kutsuitte sitten Kirkan ja Kimin laulamaan? Taas oikein. Aivan. No, joko kuunnelpas? Kuunnellaan vaan. Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat, Eurovision laulukilpailun Suomen karsintojen laulu numero 1, Aitoa taikaa, esittäjinä Kirka ja Kim. Thank you.
jos luokses mä jään, sen tavan vuoksi teen. Kun sieluni nään, taas suru tottuneen. Jos luokses mä jään, vaihon sieluni suljen. Ei saa luovuttaa, kun sydän Jukka Siikavire, tamperelainen teatterimuusikko, aikaisemmin ollut muun muassa AHA-teatterissa ja nykyään Tampereen työväen teatterissa. Mihin kaavaan sinä säveltelet Eurovision-musiikkia? No, tämä Eurovision-musiikki on semmoinen oma erikoisalansa mun mielestäni. Ja vertaisin sitä vähän niin kuin talon tekemiseen, että otetaan hyviä, puhtaita, uusia tiiliä ja sitten laitetaan sopivasti kuraa väliin. Niin siitä tulee kestävä talo. Pelkistä tiilistä ei tule sitä, eikä pelkästä kurasta. Se on varmasti hyvä kaava. Hengaillaan, joka voitti toissa vuonna Kirkan laulamana. Oliko se niin kuin vähän tähän malliin rakennettu? Joo, sinne päin. Miten sinun sävellystyöhäsi vaikuttaa se, että tällä kertaa kansa ei suoraan äänestä, vaan tässä on tällainen eräänlainen asiantuntijaraati päättämässä? Tähän voisi sanoa, että onhan meidän valtiollinen järjestelmämmekin edustuksellinen demokratia. Oliko tuo hienosti sanottu? Kuulostaa oikein hyvältä. Nyt sinä olet valinnut tämänkertaisen laulusi esittäjäksi Tulipin, tällaisen nuoren tytön. Kerrottas hänestä pikkusen. Hän on uusi, loistava, nouseva kyky, joka on ihan selvästi syntynyt estraalilla. Mutta sinä et kuitenkaan sitten ottanut yhteyttä näihin vanhoihin körmyihin. Miksi näin? No, tänä vuonna tuntui siltä, että kannattaa kokeilla jotain ihan uutta. Katsotaanpa. Jukka Siikavireen säveltämä, Upi Sorvalin sovittama ja Jussi Tuomisen sanoittama Tanssin aurinkoon esittäjänä Tulip. Thank you.
sitten tähän piinapenkkiin diskosavun keskellä on istahtanut viereeni Esa Nieminen. Hän on muun muassa ollut levytuottajana viimeiset 10 vuotta. Ja kysytäänpä Esalta, mitä tämä levyn tuottaminen oikein tarkoittaa? Se kuulostaa kovin komealta. No se tarkoittaa sitä, että se levy valmistuu. Tuottaja valitsee sen materiaalin, tekstittää sen, laulattaa artistin tai soitattaa bändin. Se on sitä tuotannon valvomista, että se syntyy. Lyökö tuottaja omaa rahaa likoon? Ei Suomessa. Tuottava yhtiö lyö, mutta ei henkilökohtaisesti. Näin ollen, jos vaikka sinun tuottamasi levy menisi pieleen, sitä ei myytäisi lainkaan, niin se ei ole sinun omasta kukkarostasi pois. No on tietysti, mutta on se enemmän tuottanen yhtiön kukkarosta kuin mun. Sinä teet myös mainosmusiikkia varsin paljon sellaista. Onko tässä joku tällainen lenkki yhteys Eurovision musiikkiin? No, en sanoisi. Kyllä tää on niin oma sirkus, että mehän ollaan kaikki säveltäjät sekatyöläisiä. Mistä se linkki tulee, en mä tiedä sitä. Se ei auta, että on tottunut tekemään tällaista lyhyttä ja ehkä myyvää musiikkia. No ei se auta, kun ei tää oikeastaan ole sitä. Tää on kuitenkin täys pitkä laulu, jossa pitää olla aineksia 3 minuuttia. En mä usko, että se auttaa. Tämän seuraavan laulun olet tehnyt yhdessä Irina Milanin kanssa. Kuinka läheisessä yhteistyössä se on tehty? Hän on tekstittänyt sen. Joo, no se on molemmat aika itsenäistä työtä, että sävellys on syntynyt ensin ja sitten Jirkku on tekstittänyt sen jälkikäteen. Tietysti matkan varrella on tutkailtu paljon toiseen, mutta molemmat on tehnyt oman työnsä. Ja aihepiiri on teatterin maailmasta. No joo, tietysti. 2 näyttelijää laulamassa. Laulu numero 3 on siis Esa Niemisen säveltämä ja sovittama. Sen on sanoittanut Irina Milan. Ja Irina Milan ja Eija Ahvo esittävät sen. Laulun nimi on Applause. Alkakoon uudestaan, perhuin punaisen piivon. Aplos, kasvot peilissä muovataan, herätän signiikin illon. Vain valkoista pohjaa, mua Jumalat ohjaa, taivat kauet aplodein talvipään, unohdus toisen korjaan. Arvat aateloidaan,
Edu Kettunen on nuoren polven rockmuusikko, lyyrikko, säveltäjä, joka valmistelee parhaillaan LP-levyään. Olitko sinä yllättynyt siitä, että sinut kutsuttiin mukaan 9 valitun joukkoon? No en mä nyt varsinaisesti kauhean yllättynyt ollut. Tai sanotaan, että positiivisesti yllättynyt, mutta en hämmästynyt. Millainen haaste tällainen Eurovisio-sävellys sinulle on? On se tietysti haaste. Sinänsä se on niinku sävellys muiden sävellysten joukossa. Mä en pysty säveltämään sillä, että mä mietin sitä foorumia, missä se esitetään. Mutta on se haaste tietysti. Millaisia mahdollisuuksia, millainen ponnahduslauta tällainen olisi jatkossa, jos no, tämä... Kansainvälisesti se voisi olla kova ponnahduslauta, jos se biisi on sellainen, jolla on käyttöä niinku muuallakin kuin Euroviisuissa. Onko tämä laulu, jonka sinä olette nyt kirkalle, yksi laulu kaikkien joukossa, että se saattaisi olla missä tahansa muussa yhteydessä myöskin esitettävä? Kyllä mä sanoisin, että on. Millainen laulu se on noin sanallisesti? Se on semmoinen ralli. Kuunnellaanpa sitä rallia. Siis Edu Kettusen säveltämä ja sanoittama, Kassu Halosen sovittama Uusiin taivaisiin, ja esittäjänä on Kirka. Tässä on seuraavan laulun säveltäjä. Hän on Jim Pembroke, ulkomailla, matkoilla. Joten häntä edustakoon tässä laulun sovittaja Otto Donner. Tuo sovittaminen taitaa olla sellainen asia, että sitä ei aivan maallikko tajua, mitä se tarkoittaa. Miten tärkeää sovittajan työ on tällaisen musiikin ilmeen luomisessa? No, sovittajan työhän on semmoista lähinnä niin kuin muotoilijan työtä, että usein ne sävelmät, mitä sitä käsinsä saa, niin ne on aika lailla raakileita siinä vaiheessa. Ja sitten yhteisneuvottelussa säveltäjän ja mahdollisesti esittäjän ja muidenkin tekijöiden kanssa, niin pikkuhiljaa syntyy ainekset siihen, että voi panna jotain
mustia täpliä paperille siinä se duunia. Eilen illalla tuli tämä filmi kohti Euroviisuja teidän näistä harjoituksistanne ja tämän ääninauhan tekemisestä. Siinä oli tämmöistä pum pim pum pim pum pim, jota sinä harrastat. Mitäs se tarkoittaa? No, mulla on taipumusta niin kuin jotenkin onomatopoeettisesti. Siis luonnon ääniä, taikka niitä ääniä suussa matkien. Niin, no suussa matkien selittää asioita. Mulla on, aina kun mä tapaan Kalle Lindholmin kaupungilla, niin se muistelee sitä, miten Rickard kolmannessa mä harjoitin yhtä semmoista taistelukohtausta, missä on yksi nauha. Ja siinä on semmoinen hrums, schwack, pau. Ja tämän perusteella sitten nämä sotilaat oppivat heittelemään aseitaan siellä ryppissä sitten. Sovittajan työtä sekin sitten. Olette joskus tässä ihan äskettäin sanonut, että mitä Euroviisuihin tulee, niin niihin liittyy kaikesta huolimatta ja kaikesta jopa tällaisesta mustamaalauksistakin huolimatta, mitä silloin tällöin ilmenee, tällaista huumaa. Se on kauniisti sanottu Euroviisuista. Sitä tarkoitan. No, mä tarkoitan sitä, että jossain suhteessa ehkä näitä skaboja usein tupataan aliarvioimaan ja minusta kuitenkin sekä se, että tämä on yksi tapa markkinoida suomalaista musiikkia ulkomaille, että se, että kun tämä skaba niin kuin tiivistyy tänne loppusuoralle, niin että täällä alkaa syntyä sellaista pientä tunnelmaa ja että Esaulassa on pientä vedonlyöntiä ja muuta tämmöistä, niin se todistaa, että tämä on omalla tavallaan niin kuin aika hauska prosessi elää mukana. Eräs asia vielä, joka liittyy Euroviisuihin, on aikaisemmin todettu, että niiden ainakin aikaisemmin piti ilmentää jonkinlaisia kansallisia erityispiirteitä, mutta siitähän ei paljon ehkä nyt enää ole kysymys. Kieli on tietysti suomi, mutta... Joo, no mä vertaisin tätä ongelmaa siihen, kun tässä taannoin muutama kuukausi sitten Etykin kulttuurifoorumissa puhuttiin esimerkiksi pienten kansojen kirjallisuuden tukemisesta. Tässä on vähän samasta asiasta kysymys, että kun mennään suomeksi kansainväliselle foorumille laulamaan jotain laulua, niin ollaan jotenkin huonommissa lähtökuopissa kuin mitä suuria kieliä edustavat kansat. Ja mä oon kerran niin kun tämän koko prosessin läpikäynyt, olin Irlannissa mukana, kun Ricky Sorsa esitti Jim Pembrokin sävelmän siellä. Siellä tuli just semmoinen kommentti, että the Yugoslavian song is very nice, but how can one vote on a country like Yugoslavia? Eikä miten voidaan antaa Jugoslavian tapaiselle maalle ylipäätään ääniä. Niin. No niin, me siirrymme eteenpäin. Otto Donnerin sovittama, siis Jim Pembrokin säveltämä. Sanat ovat Jukka Virtasen, Tappavat kyyneleet, esittäjänä Sonja Lumme. Mustojen lahdelman rannalle nousin ja näin murheissaan tunseman yllään itkevän pilven ja tunsin.
Ja nyt studion lattian poikki on loikkinut tuolta raadin puolelta tähän viereeni Jari P.K. Koikkalainen. Hän on nuori mies, joka on kokenut Eurovision räjähdyksen. Kerroppas vähän tästä räjähdyksestä. Ja se on lyhyesti sanottuna, se lähtee täältä. Elikkä mitä on tapahtunut? Sinä olet tämmönen Eurovisio-fan. Kyllä, aivan pienestä pitäen ollut. Ja meillä toi, tai mä oon perustanut tällaisen kansainvälisen Eurovisio-kerron kuin OKAE. Se on lyhenne. Ja me toimimme siten, että meillä on kansainvälisiä toiminta. Meillä on jäseniä eri puolta maailmaa. Tällä hetkellä 8 eri maasta. Ja meillä on myös kansallisia omia kerhoja. Tällä hetkellä 2. Toinen Ruotsissa ja toinen Englannissa. Ja tämän kevään kuluessa me avaamme ovet myös Belgiaan, Hollantiin ja Portugaliin. Tämän lisäksi me julkaisemme lehtiä 4 vuodessa ja toimimme niin sanottuna pienenä uutistoimistona Eurovision suhteen. Eli me jaamme tietoutta niin toimittajalle, Yleisradiolle kuin yksityishenkilölle. Ja teillä on sitten enemmän tietoa kuin Yleisradiolla konsanaan, esimerkiksi nyt näistä Bergenin kisoista jo etukäteen. Siltä näyttää. En tiedä, onko tuolla lattialla jo sen verran valmista, että voimme siirtyä. Millä tavalla muuten te sitten pidätte yhteyttä keskenänne muuten? Tapaatteko toisianne usein? No, toiminta myös sen verran alkuvaiheessa, niin vielä kovin usein tullut tavattu, mutta esimerkiksi viime kesänä meillä oli Helsingissä pieni kokous, jossa oli muun muassa Ruotsista jäseniä. Ja sitten varmasti, jos Suomi pärjäisi hyvin Euroviisuissa, niin sitten tällainen kansallinen toimintakin käynnistyisi. Pari kunnon tolppaa tuolla kansainvälisillä areenoilla ja muutama totosia, niin suomalainen yhdistystoiminta olisi vuossa vauhdissa, vai? Kyllä, varmaan. Nyt sinulla olisi elämäsi tilaisuus kuuluttaa Eurovision karsinta laulu. Voisitko tehdä sen? Minulla on sinulle tässä tiedot valmiina. Kamera on tuossa. Selvä. Laulun numero 6 on säveltänyt Jokke Seppälä. Sovituksista vastaavat Jokke Seppälä ja Rele Kosunen. Sanat ovat Jokke ja Siru Seppälän. Orkestraatiossa on avustanut Petri Juutilainen. Arvoisa yleisö, Kaamuksen maa, Gruppo Jokke. Nukkukaa vaan unen huolettomaan. Etsien puut, etsien tuulen suut. Kaamos katsoo valvojaa, rakkain ei vuodettajaa. En voi nukahtaa, en voi unohtaa. On täysi kuu, aina kun rakastuu. Kaamos peittää maailmaa, rakkain ei
Esa Kaartamo, mikä tämä rautataivas on? Rautataivas on semmoinen teksti-idea, joka perustuu siihen, että tuolla ylhäällä on jotain semmoista ylimääräistä, mikä ei välttämättä palvele mitään rauhanomaista tarkoitusta. Siis mitä, pommeja? Ei pommeja, mutta jotain, josta niinku tavallinen kadun ihminen ei välttämättä tiedä, että mitä se on. Semmosta. Oliko tämä tekstivalinta tähän päivän selvä, tähän sinun lauluusi? Oli se ihan päivän selvä. Kuuluu yhteen. Sinä olet siis sekä säveltänyt että sanoittanut ja sovittanut tämän laulun yhdessä Pekka Pohjolan kanssa. Laulu numero 7, Rautataivas, esittäjä Kim Lönholm. Lämpöiseen huoneeseen tuli kylmä, kun sen huomasin. Katselin ylöspäin ja näin sen, mitä pelkäsin. Tänä yönä rauta taivas sinuakin katselee. Tähti taivas on niin kaunis, kun se kerran tyhjenee. Seuraavan laulun säveltäjä, sanoittaja ja esittäjä on Kari Kuivalainen, jonka sävellys Haaveissa vainko oot mun nousi viime vuoden Euroviisuissa hopeasijalle ja sitä kautta oikein hitiksi. Kari Kuivalainen on nuoresta iästään huolimatta monipuolinen muusikko, joka soittaa useita soittimia ja laulaa vaivatta sekä sooloa että stemmoja. Arvoisa yleisö, laulu numero 8. Kari Kuivalaisen säveltämä ja sanoittama, Mika Siekkisen sovittama, Päivä kahden ihmisen esittäjänä Kari Kuivalainen. On suuri jälkeensä,
kun ajan uuden saavuttaa. En muuta saa. Kaiun musiikin sumuverho karkoittaa. Pieni ihminen on suuri jälkeen sen, kun tuntee uuden saavuttaa. En muuta saa. Minun vieressäni on Veikko Samuli, joka on Suomen kevyen musiikin varmasti menestyksekkäimpiä säveltäjiä. Hän on paljolti Danin ja Armin, Katri Helenan, Matti Eskon, Jonnan, Beeritin ja monien muiden menestyshittien takana. Millaisella kultasormella, sormituntumalla sinä sävellät? Onko sinulla kyky aistia tällaiset ajan virtaukset ja lyödä naulan kantaa? No, nähtävästi on jonkunlaista kuudetta aistia olemassa. Mutta etupäässä kyllä se kauheita työtä vaatii. Ei ne tule ihan itsestä. Miten esimerkiksi tämän iltainen tämä kilpailusävel, miten se on syntynyt? Mä oon sitä miettinyt kammiossa muutaman päivän aamusta iltaa. Sillä. Ja pohtinut, että millainen tehdään. Niin. Ja tällainen tehtiin laulu numero 9, Veikko Samulin säveltämä ja sovittama. Raul Reimannin ja Jyrki Hämäläisen sanoittama Ninja, esittäjänä Danny. Anna minun viedä täältä sinut maailmaan. Jollaista et koskaan voisi kuvitellakaan. Siinä maailmassa unelmasi naisen nähdä saa. Yön yli juhlan villemän ja on minun
sarastaa. Sieluni hän aikoo tempoillansa varastaa. Lampiot vain keinuen, hän taikoo huuman tän. Hän vie mut leikkiin hiljittämään. Kun minut valtaansa ottanut ninja, me tanssi hän on yhtä juhlaa tän. On nimi tämän vaaran ja autuuden ninja, tuskin uskallan edes hengittää. On minun syy valtaansa ottanut ninja, ja valtakunta menee sekaisin. Kun hurjimmassa transsissa tanssii tuo ninja, hurjassa aamun ja takaisin. Hän oli seikkailu nimeltä ninja, mä lähdin peliin täysin panoksin. Näin koko kuuma kyö teki taikoja ninja, liian myöhän vaaran mä tajusin. Kun hurjimmassa transsissa tanssii tuo ninja, kaikkeni mä haaveille menetin. No niin, sitten on kaikki tämänkertaiset karsintalaulut kuultu. Nyt pidämme pienen tauon. Uutisten jälkeen kello 21 Raati äänestää sitten siitä, että mikä näistä lauluista lähtee edustamaan Suomea Bergeniin toukokuun 3. päivänä. Puoleksi tunniksi näkemiin täältä kakkostudiolta. Hyvää iltaa taas ja tervetuloa takaisin Eurovisio-karsintaan tänne kakkostudiolle. Ennen uutisia kuulimme kaikki 9 laulua, jotka osallistuvat tähän kilpailuun. Ja nyt on Raadin vuoro sanoa sanansa. Raati, jonka esittelen aivan kohta, on saanut työlleen seuraavan evästyksen. Valitkaa Suomen edustajaksi sävellys, jolla olisi suurimmat menestymisen mahdollisuudet Bergenissä. Laulu, joka vastaa parhaiten nykyistä kansainvälistä suuntausta ja musiikkimakua. Ja tässä on meidän raatimme. Black Mike on ammatiltaan tiskijukka. Pontus Dammert hänen vierellään on Yleisradion ruotsinkielisen viihdetoimituksen edustaja. Markku Fagerlund on toimittaja, hän edustaa sanomalehdistöä. Pekka Helin rockmuusikoita. Raila Kinnunen on toimittaja aikakauslehdistöstä. Kristiina Klokkars on musiikin opiskelija. Jari P.K. Koikkalainen on Euroviisu-asiantuntija, kuten kuulimme jo tuossa ennen uutisia lähetyksessämme. Tero Liete on rockradiosta. Kaisu Liuhala teostosta. Erkki Melakoski Yleisradion kevyen musiikin tuotannosta. Ja Raija Sarmanto on Umosta. Raadin puheenjohtajana toimii Arno Valli. Hän on johtanut Raadin työskentelyä, mutta Arno Vallilla ei kuitenkaan ole äänioikeutta. Nyt on muuten tullut tänä vuonna kuluneeksi tasan 25 vuotta, eli neljännes vuosisata siitä, kun Arno Valli henkilökohtaisesti runnasi Euroviisut tänne Suomeen. Kymmenelle 10 pistettä. Toiseksi paras saa 8, kolmanneksi paras 7 ja niin edelleen, ja lopulta päädytään sitten yhteen pisteeseen. Ja meidän pisteiden näyttöjärjestelmämme, se on tietysti kansainvälinen ja se on tietokonepohjainen, mutta jos häiriöitä sattuisi ilmenemään, niin olemme turvanneet selustamme hankkimalla studioon taatusti kotimaisen helmitaulun, niin että eiköhän tämä tästä onnistu. Ja sitten itse asiaan. Ensimmäinen kilpailukappale on Aitoa taikaa, esittäjinä Kirka ja Kim. Sen talan vuoksi teen.
ja sitten raadin pisteet. Tuollaista keskitason yläpuolella olevaa näyttää olevan yksi kymppikin siellä oli. Ja nyt laskukone raksuttaa. Ja lopputulos on 74 pistettä. Sitten laulu numero 2, Tanssin aurinkoon, esittäjänä Tulip. Ja raadin pisteet. Ja nopea yhteenlasku osoittaa, että pisteitä tuli kaiken kaikkiaan 22. Laulu numero 3, Irina Milan ja Eija Ahvo. Laulun nimi, Applause. Nyt leikki alkakoon uudestaan. En kuuli punaisen viivon. Applause! Kasvot peilissä muovataan, herätän silmiin killon. Vai valkoista kohdaan, mua jumalat ohjaan. Taivassa olet voon, taivassa olet voon. Pian taakse naanion, on kansa arvaamaton. Ja pisteet esille, kiitos. Tässäkin näyttävät pisteet ankkuroituneen tuohon, tai haarukoituneen oikeastaan tuohon keskitasolle suunnilleen. Yksi kakkonenkin siellä näkyy. Ja helmitaulu raksuttaa. Pisteitä yhteensä 53. Applause on tässä vaiheessa kakkossijalla. Sitten laulu numero 4. Uusiin taivaisiin, esittäjänä Kirka. Vapauteen, tanssioiden taivaaseen. Jopa yritin minäkin askelta rennompaan, mutta eihän se oikein käy, eihän se toiminut alkuunkaan. Uusiin taivaisiin lensi tyttö tuo silkkisiiviin. Uusiin taivaisiin minä kaupunkiin kaipaamaan. Hän iski silmää lupaus huulillaan, hän liiteli kauas kantakaupungin. Jopa yritin minäkin tanssia askeltaan, mutta eihän se oikein käy, eihän se toiminut alkuunkaan. Uusiin taivaisiin lensi tyttö. Ja pisteet Kirkalle. Nyt tuli paljon huippupisteitä. Siellä on useampia kymppejä, ainakin 30, 3 tai 4 8. Ja Kirka on vähän ihmettelevän näköinen. Yhteensä 88 pistettä. Kirka meni selvästi tässä johtoon. 14 pisteen etu. 14 pisteen edulla. Ja sitten kappale numero 5, Tappavat kyyneleet, esittäjänä Sonja Lumme. Muistojen lähdelmä, rannalle nousin ja näin murheissa. Kyselen yllä, itkevän pilven ja tunsin sen kyyneleen. Maahan on vuotaneet tapaa.
miten purevat tappavat kyyneleet tuomaristoon. Tuollaista keskitason pistettä ehkä tuossa keskimäärin vähän vitosen alapuolella. Jaa, vaikea sanoa, se meni niin nopeasti. Katsotaanpa, mitkä ovat yhteispisteet 48 pistettä tappaville kyynelille. Ja sitten laulu numero 6, gruppo Jokke. Ja laulun nimi Kaamoksen maa. En voi nukahtaa, en voi unohtaa. On täysi kuu, aina kun rakastuu. Kaamos peittää maailmaa, rakkain ei huoletta jaa. Ja sitten pisteet Jokke Seppälän ryhmälle, jossa laulavat myös Rele Kosunen, Anita Pajunen ja Leena Nilsson. Pisteet on näytetty ja Rele lähetti lentopusun. Pisteitä tuli yhteensä 37. Se on tuossa keskivaiheilla, ehkä tässä vaiheessa. Sitten laulu numero 7, Kim Lönnholmin Rautataivas. Lämpöiseen huoneeseen tuli kylmä, kun sen huomasin. Katselin ylöspäin ja näin sen, mitä pelkäsin. Tänä yönä rauta taivaan. Tähti taivas on niin kaunis, kun se kerran tyhjenee. Kuulen sen. Ja raati antaa pisteitä. Siellä on 7, jonkin verran sitten on 8 siellä. Ja katsotaanpa paljonko ovat yhteispisteet. 64 pistettä. Tällä Kim näyttää kiilaavan tässä vaiheessa kolmannelle sijalle. Siis tällä hetkellä kilpailua johtaa Kirka 88 pistettä. Toisena on Kirkan ja Kimin laulu Aitoa taikaa 74 pisteellä. Ja kolmantena tässä vaiheessa Rautataivas Kim Lönnholm. Pojat pitelevät siellä tällä hetkellä keulia. Katsotaanpa sitten laulu numero 8, Päivä, kahden, ihmisen, esittäjänä Kari Kuivalainen. Yli vuorien, taakse merien, sielu kauas suunnistaa. Pieni ihminen on suuri jälkeisen, kun ajan uuden saavuttaa. En unta saa, avun seuraavaan. Kauvan mietin, miksen löytää voi. En maailmaa tahdo suuntaan. Raatilaisten pisteet, kiitos. Sieltä tuli 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kymppiä. Ja studiossa reagoidaan. Mitä sanoo helmitaulu? Kari nostelee siellä jo pientä mallia. 89 pistettä. Aivan niukasti.
Kari Kuivalainen meni tässä kilpailussa johtoon 89 pistettä toisena edelleen. Kirka 88 pisteellä, yhden pisteen ero. Ja sitten on vuorossa viimeinen laulu, laulu numero 9, Ninja, ja sen esittää Danny. Anna minun viedä täältä sinut maailmaan, jollaista et koskaan voisi kuvitellakaan. Siinä maailmassa unelmasi naisen nähdä saa. Yön yli juhlan villemän jaa. On pinut valtaansa ottanut linja. Näin tanssi hän on yhtä juhlaa tää. On nimi tämän vaaran ja autuuden ninja. Tuskin uskallan veren sengittää. On pinut yli valtaansa ottanut linja. Ja pisteet tälle viimeiselle laululle. Viitosta, siellä on pari kappaletta. Kakkosia on paljon, yksi seiskakin. Ja yhteispisteet tässä. 31 pistettä. Ja se merkitsee sitä, hyvät ihmiset, että Kari Kuivalainen on kauniilla ballaadillaan Päivä, kahden, ihmisen voittanut Eurovision laulukilpailun Suomen karsinnan tänä vuonna. Esityksen sovittaja Mika Siekkinen voisi myöskin mennä sinne kukitettavaksi. Löytyykö Mika Siekkistä mistään? Löytyy. Laulun sovittaja, Svenska Teatterin kapellimestari Mika Siekkinen. Näin. Ja sitten on tarkoitus kuunnella vielä kerran tämä laulu. Onneksi olkoon. Taakse merien, sielu kauas suunnistaa. Pieni ihminen on suuri jälkeen, kun ajan uuden saavuttaa. Sen löytää voi. En maailmaa tahdo suurempaa, vain yhden päivän, yhden huomisen. Päivän, kahden ihmisen. Valot kaupungin kaiun musiikin, sumu verho kaakkoittaa. Pieni ihminen on suuri jälkeen sen, kun tunteen uuden saavuttaa. Yeah.
katsomoihin asti. Kilpailu on siis ratkennut tämän päivän osalta. Kaikki sijoittuvat 10 parhaan joukkoon. Voittajaksi Kari Kuivalainen. Hän on se henkilö, joka edustaa laulullaan Suomea Bergenissä kolmantena päivänä. Eurovision merkeissä. Silloin näkemiin uudelleen. Raadit valitsivat edustorin Eurovisiokilpailu.